laiva Tursas ja virolainen luotausalus. Autolautasta irti revennyttä keulavisiiriä etsitään kaikuluotaimella. Ainakaan toistaiseksi sitä ei ole löydetty, mutta etsintöjä jatketaan, koska se on nyt suotuisa. Keulavisiiri tultaneen nostamaan merestä, koska se helpottaa onnettomuuden syyn selvittämistä. Estonian hylkyä on tarkoitus kuvata uudelleen myös videokameralla. Suomen Punaisen Ristin psykologit auttavat päivittäin kymmeniä järkyttyneitä ihmisiä, jotka olivat matkustajina Estonian pelastustöihin osallistuneilla laivoilla. SPR aikoo antaa tukea myös niille ihmisille, jotka tulevat Suomeen tunnistamaan vainajia. Kymmenet Estonia-turman sivusta nähneet matkustajat soittavat yhä päivittäin SPR:n päivystyspuhelimeen. Kaiken kaikkiaan pelastustöissä olevilla laivoilla oli lähes 7000 matkustajaa, ja monille heistä järkyttävät tapahtumat olivat liikaa. SPR on järjestänyt matkustajille myös tarpeen mukaan niin sanottuja debriefing-tilaisuuksia, joissa tapahtumat käydään uudelleen läpi. Ensin käydään läpi niin tarkasti kuin mahdollista, että mitä tapahtui, mikä rooli kullakin osanottajalla oli siinä tapahtumissa, mitä hän näki, mitä hän koki. Ja sen jälkeen sitten mennään ajatuksiin, mitä ajatuksia mielessä liikkuu missäkin vaiheessa. Silloin kun saa kuulla ensimmäisen kerran tapahtumasta ja ihan tähän päivään asti. Matkustajille tapahtuvaa palvelua SPR jatkaa näillä näkymin viikonvaihteeseen asti. Sitten edessä on uusi raskas tehtävä. SPR:n asiantuntijat aikovat nimittäin tukea kaikkia henkilöitä, jotka saapuvat Suomeen tunnistamaan vainajia. Me etukäteen valmistellaan heidät, tavataan heidät etukäteen ennen kuin he menevät tätä vainajaa tunnistamaan. Ja käymme heidän kanssaan siellä tunnistamassa, katsomassa vainajaa. Ja sen jälkeen niin kuin sitten vielä yhdessä käsitellään se kokemus, mitä se itse kussakin on herättänyt ja ennen kuin päästetään kotiin. Autolautta Finnhansa joutui tammikuussa 1977 lähes samanlaiseen tilanteeseen kuin Estonia viikko sitten. Sen keulaportti repeytyi irti ja putosi Suomenlahteen. Suurempi onnettomuus vältettiin silloin palaamalla välittömästi takaisin satamaan. Finnhansan silloisen yliperämiehen mukaan Estonian turma olisi voitu välttää nyt toimimalla samalla tavalla. Autolautta Finnhansa liikennöi 70-luvulla Helsingin ja Travemünden välillä. Tammikuussa 1977 lautta joutui kovassa merenkäynnissä lähes vastaavaan tilanteeseen kuin Estonia viikko sitten. Laivan yliperämiehenä silloin työskennellyt Matti Järviharju kertoi kuullensa autokannelta epämääräistä kolinaa. Siinä vaiheessa oli vaarissa oleva perämies laittanut jo matruusin selvittämään syytä tähän ääneen. Ja melko pian tuli tieto autokannelta, että sinne tulee vettä, jolloin hiljennettiin ja pysähdyttiin ja selvitettiin se, että mikä tämän aikaan saa. Todettiin, että keulaportit ovat auki, osittain noin 0,5 metriä. Ja oli tarkoitus ajaa ne kiinni ja mekanismit sulkee, mutta tätä ei ehditty tehdä ennen kuin ne olivat rasittuneet niin paljon, että tippuivat Suomenlahteen. Mikä teidän käsitys on siitä, mitä olisi tapahtunut, jos olisitte jatkaneet matkaa sitä eteenpäin? Käsitykseni mukaan me emme olisi päässeet perille. Haverista annetun meriselityksen mukaan porttien repeytymisen aiheutti inhimillinen tekijä. Keulaporttien mekaanisia käsisalpuja ei suljettu kunnolla ja tämä laiminlyönti aiheutti porttien repeytymisen. Järviharjun mielestä myös Estonian turman takaa löytyvät inhimilliset syyt. Estoniassa tapauksia todennäköisesti vaikuttaa tämä vanha venäläinen systeemi, eli tehtävä on annettu. Sen mukaan pyritään menemään perille, eli suuntana oli Tukholma, sinne mennään. Jos nyt olisi toimittu oikein, niin olisi välittömästi, kun rupeaa tulee vettä autokannelle, selvitetty, mistä se johtuu, ryhdytty toimenpiteisiin tämän estämiseksi. Ja myöskin se, että liian kauan odotettu, ennen kuin otettu yhteyttä mihinkään ulkopuolisiin. Viron valtion kanssa Estline-yhtiön, jolle Estonia-autolautta kuuluu. Vielä keskiviikkona varustamo ilmoitti Tallinnassa, että Estonia korvataan sisaraluksellaan Vironialla entisellä Diana kakkosella. Vielä ei ole tietoa siitä, vaikuttaako ruotsalaisvarustamon vetäytyminen Ruotsin ja Viron väliseen laivaliikenteeseen. Sveitsin poliisi on pyytänyt varustamo luopuu lisäksi Manner-Ruotsin ja Gotlannin välisestä liikenteestä, kun sopimus umpeutuu.
Onnettomuusalus Estonian matkustajat eivät osanneet käyttää pelastuslauttoja oikein, eivätkä löytäneet lauttojen selviytymisvarusteita. Näin menehtyi useita ihmisiä. Pelastuslautalle selviytyminen myrskyävällä merellä vaatiikin taitoa ja yhteistyötä. Pelastuslautalle pitäisi siirtyä jo laivan kannelta, sillä merestä lautalle nousu on hankalaa. Kyllä se niin on, että jos varsinkin on tämmöinen normaali pelastusliivi päällä, niin se useimmalta jää tekemättä, jos ei sitä ole etukäteen harjoitellut tarpeeksi usein. Lautalla olisikin oltava joku henkilökunnan väestä auttamassa. Että jos täällä lautassa on vettä, se pitää saada pois täältä. Jos täällä on pimeää, niin kuin yöllä on, niin kaivetaan esiin varusteet, otetaan esille taskulamput, meritautilääkkeet, jos joku on vammautunut, täällä on ensiapulääkkeitä. Täällä löytyy myöskin selvitys siitä, mitä tulisi tehdä, ja sekin on hyvä käydä läpi. Merellä pahin uhka on hypotermia, eli kylmettyminen, joka vie toimintakyvyn. Lautalla onkin suojapussit lämmönhukan estämiseksi. Tästä lautasta kaivettiin 3 kappaletta esille, ja on tarkoitus, että jos tässä lautassa on enemmän kuin 3 ihmistä, niin silloin tämä täyttyy niiden tuottamasta lämmöstä, tämä lautta. Tärkeää on tietenkin se, että sen jälkeen suljetaan tämä aukko molemmin puolin, koska niin kauan kuin tämä aukko on auki, niin tänne sekä pääsee kylmä sisään, että sen lisäksi, niin kuin näissä tapauksissa ilmeisesti Estoniassa oli, se on jopa tämä katto repeytynyt irti. Kun nämä luukut on auki, niin se saattaa jostain saada alun ja repeytyä irti. Katto, nämä luukut kiinni, ja sen jälkeen voidaan pumpata ilmaa tuohon kaksoispohjaan. Sen jälkeen käydään läpi ne varusteet, mitä täällä on käytettävänä, niin että ne on valmiina siinä vaiheessa sitten, kun auttajat mahdollisesti on lähellä. Itse tiedän kokemuksesta sen, että sen jälkeen, kun se meritauti iskee tässä suljetussa ja pikkusen huonossa ilmassa, niin sen jälkeen ihminen ei enää tee mitään järkevää. Sveitsin poliisi on löytynyt tänään. Tämä koski laivan sijaintia. Kansainvälinen tutkintakomissio julkisti tänään osia Silja Euroopan vastaanottamista hätäsanomista. Niistä on saatu valaistusta Estonian viimeisiin hetkiin. Hätäsanomassa on kuultavissa ensin sumutorven ääniä, joilla hälytettiin aluksen matkustajat, ja sitä seuraa hätäkutsu Mayday. Eurooppa, Estonia. Estonia, Estonia. Mayday, Mayday. This is Estonia. Kuka se on täällä? Yes, Estonia, this is Silja Europe. Hyvää huomenta, puhutko sä suomea? Joo, puhun suomea. Joo, meillä on nyt tässä ongelma. On paha kallistuma oikealle puolelle. Uskon, että oli pari 30 astetta. Voisitko sä tulla apun ja pyytä myös Vikingvainin apun? Joo, Vikingvain on tässä perässä ja meni varmaan tietoon. Ja voitko antaa sun position? Siis meidän meillä on blackout ja emme saa nyt, mä en osaa sanoa sitä. Okei, selvä. Ryhdytään toimiin. Estonian hätäilmoitus käynnisti pelastustoimet Suomessa kello 1.24 aamuyöllä. Tosin edelleen on epäselvää, koska Estonia lähetti ensimmäisen hätäsanomansa. Nyt tiedetään, että komentosillalla työskenteli tuolloin ainakin 2 perämiestä. Siinä on ensin ollut joku nuorempi radiossa, jolle on annettu tehtävä, että ota yhteyttä ja lähetä hätäkutsu. Ja kun se ei ole mennyt perille, niin sinne on mennyt tietysti vanhempi ja vähän ärhäkämpi ja voimakas äänisempi, joka on sitten saanut asialle. Alus uppasi parin merimailin päähän paikasta, jonka se aluksi ilmoitti sijainnikseen. Tutkijoiden mukaan perämiehet yrittivät jatkaa pelastustoimia laivalla, joskaan tarkkaa uppoamisaikaa ei vieläkään tiedetä. Se on todennäköisesti uponut vasta myöhemmin, koska nyt meillä on muun muassa eräs silminnäkijä havainto, jonka mukaan nämä komentosillalla olleet 2. ja 4. perämies olisi nähty täällä pelastusvenekannella, missä he yrittivät irroittaa pelastusveneitä kiinnityksistä ja näitä lauttoja. Silja Eurooppa otti vastaan Estonian viimeisen sanoman. Siinä ilmoitetaan aluksen sijainti. Eli siis
59 latituudin ja 22 minuuttia. 59. Laivaliikenteen turvallisuutta ja valvontaa parannetaan uudella lailla. Meriturvallisuutta valvovien viranomaisten valtuuksia puuttua laivojen liikennöintiin aiotaan lisätä ja matkustajien luettelointi tehdään pakolliseksi. Myös varustamojen turvajärjestelyjen ja alusten henkilökunnan valvontaa tehostetaan. Uusi laki koskisi kaikkia Suomessa liikennöiviä aluksia ja se tulisi voimaan ensi kesänä. Suomen satamissa käy laivoja muista maista, joissa ei ole kiinnitetty riittävästi huomiota näihin asioihin. Ja siitä syystä on tärkeää, että lainsäädäntö saadaan asianmukaiselle tasolle, niin kuin nyt saadaan, ja että myöskin viranomaisilla on valtuuksia puuttua asiaan tarpeen vaatiessa. Ja nyt annamme kyllä kieltämättä viranomaisille selvästi enemmän valtaa, jopa estää laivojen lähtemistä satamasta, elleivät asiat ole kunnossa. Aamupäivällä Itämerellä 30 asteen kallistuman saanut venäläisalus on päässyt kahden vartiolaivan saattamana Ahvenanmaan saariston suojaan. Puutavaralastissa olevassa aluksessa on 20 hengen miehistö. Selvästi tummana alueena visiirin alareunassa. Visiiristä saadut kuvat eivät ainakaan vielä lopullisesti vahvista onnettomuuden syytä. Kolmekymmentäkahdeksan virolaisvainajaa luovutettiin koruttomin menoin Viron suurlähettiläälle. Tämän jälkeen seurasi lyhyt hartaustilaisuus. Vöistmatult julmal viisil on meri lahuttanut sajat eestlaset omastest ningi meisti. Ruotsalaisvainajat kuljetettiin illansuussa poliisisaattuessa mustin lipuin koristellussa rekassa Turkuun, josta matka jatkuu laivalla Tukholmaan. Virolaiset onnettomuuden uhrit aloittivat viimeisen kotimatkansa Helsingin satamasta. Estonian haverin kansainvälinen tutkintakomissio vahvisti tänään, että onnettomuus johtui laivan visiirin kiinnitysrakenteiden murtumisesta. Visiiristä otettu videonauha lähetetään vielä tutkittavaksi sekä Ruotsiin että Viroon. Visiirin nostamisesta ylös ei ole vielä tehty päätöstä. Kahden ruotsalaisen Kentin ja Saaran pelastuminen yhdessä Estonia-onnettomuudesta nousi otsikoihin kaikkialla maailmassa. Nyt Kent on nimitetty korkeaan virkaan Ruotsin ulkoministeriöön. Lisäksi hänen ja Saaran yhteisistä kokemuksista suunnitellaan muun muassa elokuvaa. Kentin ja Saaran tarina oli Estonian murhenäytelmän pieni, mutta mieliinpainuva valopilkku. Kent Härstedt ja Saara Hedrenius pelastuivat ja sairaalassa he kertoivat hämmästyttävän tarinansa. Jag träffade uppe på däck en tjej som heter Sara. Och då fick jag syn på Kent som jag vet nu. Han höll på att få ner en livbåt. Och så frågade han om någon kunde hjälpa honom. Och då hoppade jag dit, eller rullade dit eller vad jag gjorde. Och försökte hjälpas åt med den livbåten. Estonia oli jo kaatumassa ja Kent ja Saara olivat hivuttautuneet laivan kyljellä. He esittäytyivät ja päättivät auttaa toisiaan. Kent lupasi Saaralle päivällisen Tukholmassa, jos he selviytyisivät hengissä. He hyppäsivät yhdessä mereen ja kuin ihmeen kaupalla löysivät raivoisessa aallokossa toisensa uudelleen. Kentin irrottama pelastuslautta kellui vedessä. Kent auttoi ensin Saaran lautalle ja Saara veti Kentin perässä ylös. Lautalla oli 10 muutakin ihmistä. Sekä Saara että Kent säilyvät hengissä ja kaikki ruotsalaiset muistavat Kentin helpottuneen kiitoksen helikopterin pelastusmiehistölle merestä nostamisen jälkeen. Kentistä ja Saarasta tuli superjulkkiksia ja heidän kokemuksistaan suunnitellaan kirjoja ja elokuvia. Nyt Kent Härstedt on uudelleen parasvaloissa, mutta muista syistä. Ruotsin kehitysyhteistyöministeri Pierre Schori on kiinnittänyt hänet Ruotsin ulkoministeriön kehitysyhteistyöosastolle korkeapalkkaiseksi asiantuntijaksi. Helt kurant är inte än. Jag har en del smärtor i benet och en del smärtor i handen. Är
rätt så förkylning här, att min röst är kanske lite mörkare än sist några av oss sågs på Åland, men jag kan inte klaga. Kent tapaa jatkuvasti onnettomuudessa menehtyneiden ystäviensä sukulaisia ja antaa heille tukensa, mutta hän aikoo vähitellen suunnata katseensa eteenpäin ja keskittyä työhönsä. När nu livet går vidare så känns det ju extra bra att få en möjlighet att jobba med någonting som man tycker känns betydelsefullt. Kent ja Saara aikovat syödä yhteisen päivällisensä perjantaina Tukholmassa. Ja näistä uskomattomista kokemuksista huomisiin sääasioihin. Satamassa järjestettiin lyhyt, mutta vaikuttava muistohetki, kun 38 arkkua kuljettaneet rekat ajoivat autolautalta laiturille. Satamassa ja merellä olevat laivat huudattivat sireneitään, kun Estonia haaksirikon uhreja kotiin tuova alus lähestyi satamaa. Paikalle oli tullut uhrien omaisia ja läheisiä, Viron hallituksen edustajia ja diplomaattikuntaa. Chopinin surumarssin soidessa avautui hitaasti rahtilaivan takaluukku. Ja arkkuja kuljettavat autot ajoivat Viron puolustusvoimien kunniakujaan kuusenhavuilla katetulle laiturille. Viron luterilaisen kirkon arkkipiispa siunasi uhrit. Missä on poikkosinoon tulemist ja menemist, nyt ja ikävesti. Ja satamasta poliisin johtama pitkä suru saattoi ajoi läpi Tallinnan Mustamäen sairaalan, jossa vainajat luovutettiin omaisille. Käsitellä Estonian katastrofia. Professori Stig Hadeniuksen mielestä viestimet ovat yleisesti ottaen selvinneet tehtävästään hyvin, mutta vakavia ylilyöntejäkin on sattunut. Ne selittää hänen mukaansa kiristynyt kilpailu. Kent Härstedt oli yksi Estonian pelastuneista. Hän ja muut eloonjääneet joutuivat heti sairaalaan päästyään vielä toipilaina uutisnälkäisten toimittajien myllytykseen. Jag tycker det finns en oerhört stor skillnad på olika media i Sverige. Det finns media som har betett sig rent ut sagt snuskigt. Det har handlat om att muta sig in på sjukavdelningen där vi låg på din sjukhus, och det finns en lång rad andra exempel på där media har betett sig oerhört dåligt. Viestintäprofessori Stig Hadenius pitää raportointia ylimalkaan asiallisena, mutta hän kauhistelee ylilyöntejä. Men det har ju funnits påtagliga övertramp där man helt tappat sansen. Och vad beror det på? Jag vet inte, det kan ju bero på olika saker. Journalister, liksom vi alla andra, blev ju chockade utav det som hände, och då kan man tappa omdömet. Men det kan ju vara så hemskt så att man försöker att på något sätt slå sina konkurrenter även i det här läget och komma med lite mera på anhörigas bekostnad till exempel. Kauhuesimerkkinä Hadenius käyttää iltapäivälehti Expressenia onnettomuuden jälkeisenä päivänä. Lehti julkaisi kuvia matkustajista ja sekoitti autuaasti pelastetut, kuolleina löydetyt ja kadonneet. Hadenius myöntää, että näin suuriin katastrofeihin ei ole toimittajien koulutuksessa varauduttu, mutta taustalla on myös koveneva kilpailu sekä lehdistössä, radiossa että televisiossa. Tidigare hade man på sin höjd en extra sändning. Idag är det ju krav på nyheter hela tiden. Så det är ju en oerhörd förändring som har ägt rum i hela Norden. Ruotsissa, Suomessa ja Virossa tehdään nyt yhteinen viestintätutkimus lehtien, radion ja television toiminnasta Estonia-katastrofin yhteydessä.
Kosten vakautta sen varalta, että autokannelle pääsee vettä. Autokansi saatetaan muun muassa jakaa vesitiivisiin osastoihin. Suomen, Ruotsin, Norjan ja Tanskan viranomaisten yhteinen työryhmä viimeisteli matkustajalauttojen uusia tiukennettuja turvamääräyksiä tänään Helsingissä. Päätöksiä odotetaan jo runsaan viikon päästä pohjoismaisten meriturvallisuusjohtajien Kööpenhaminan kokouksessa. Työryhmä on päätymässä kolmeen perusmalliin, joiden avulla matkustajalauttojen vakautta parannetaan ja estetään veden pääsy autokansille. Matkustajalautan autokansi voidaan jakaa osiin vesitiiviiden laipioiden avulla. Autokantta voidaan kaventaa siten, että autokannen reunoille jäisivät vesitiiviit sivukuilut. Kolmantena vaihtoehtona on alusta vesirajan yläpuolella kiertävä kelluke. Kiistanalaiset keulaportit sen sijaan säilynevät lautoissa. Niiden toimintavarmuutta kuitenkin lisätään. Milloin autolauttojen uudet turvamääräykset tulevat voimaan? No niin pian, kun me ollaan yhteispohjoismaiset säännöt saatu kehitettyä, niin pian ne myöskin pyritään saamaan voimaan. Ja minä uskon, että tämän vuoden loppuun mennessä me olemme saaneet ainakin tällaiset väliaikaiset säännöt aikaiseksi ja ne pyritään saamaan voimaan välittömästi. Valkonen arvioi, että autokansien uusiminen alkaa ensi kesänä. Varustamot saanevat muutostöihin aikaa pari vuotta. Suunnitelmissa on myös uusien turvasäännösten ulottaminen yli Itämeren alueen. Me pyrimme saamaan näistä alueelliset määräykset ja siunauttamaan nämä sitten IMO:ssa, joka on tämä YK-alainen meriturvallisuusjärjestö. Ja mikäli me näin onnistutaan, niin silloinhan ne tietysti koskevat kaikki aluksia, jotka tulevat tälle alueelle. Salli Albatros siirtyy risteilylaivaksi Karibian merelle. Efjon varustamo vuokraa aluksen norjalaisyhtiölle risteilykäyttöön. Salli Albatros ajoi Karille Porkkalan vesillä maaliskuussa. Nyt se on korjattu Vuosaaren telakalla hinauskuntoon. Vuosaaresta alus hinataan Italiaan edelleen korjattavaksi. Karibian risteilyt Salli Albatros aloittaa Leeward-nimisenä ensi kesänä. Efjon varustamo vuokraa aluksen norjalaisyhtiölle. Salli Albatros ajoi maaliskuussa Porkkalan vesillä Karille. Nyt se on korjattu Vuosaaren telakalla hinauskuntoon. Vuosaaresta alus hinataan Italiaan edelleen korjattavaksi. Karibian risteilyt Salli Albatros aloittaa ensi kesänä Leeward-nimisenä. Ulkomailta. Eli nopeammin kuin on ennakoitu. Tiukennettuja määräyksiä valmistellaan parhaillaan Pohjoismaiden meriturvallisuusviranomaisten yhteistyönä. Estonian onnettomuus on istuttanut Pohjoismaiden meriviranomaiset yhteiseen neuvottelupöytään viikkokausiksi. Välittömien turvatoimien jatkoksi on nyt tulossa toimenpiteitä, joilla suuronnettomuudet yritetään estää. Tanskalaiset ovat pohtineet hengenpelastusta, norjalaiset alusten vakautta, ruotsalaiset evakuointia ja suomalaiset keulaportteja. Suomen ryhmästä tulee tiukkoja väliaikatietoja. Portit pysyvät jatkossa kokonaan kiinni tai avautuvat vain huipputekniikan turvin. Kaikkien alusten keulaportit tullaan käymään lävitse portti portilta ja katsomaan, että niiden lukituslaitteiden vaatimukset vastaavat sellaisia vaatimuksia, jotka alukselle asetettaisiin, jos se rakennettaisiin tänään. Myös Norjan työryhmä hoitaa meriturvallisuuden kannalta merkittävää tehtävää. Se tarjoaa alusten vakauttamiseksi kolmea uutta mallia. Ensimmäisessä autokansi jaetaan osiin vesitiiviillä ovilla. Toisessa autokantta kavennetaan siten, etteivät autot seiso aluksen reunoilla. Kolmas vakautta lisäävä elementti on vesirajan yläpuolella kiertävä ponttoonirengas. Ei voida sanoa, mikä näistä olisi edullisin. Lähtökohtana on oltava, että ne ovat aluskohtaisia. Ja toisena lähtökohtana on se, että otetaanpa tämän tyyppisestä ratkaisusta mikä hyvänsä, niin turvallisuustasoltaan ne ovat yhdenvertaisia. Eri maiden työryhmät ovat edenneet turvallisuusaloitteissaan hyvin, jopa paremmin kuin osasivat odottaa. Laivoilla ensimmäiset muutokset näkyvät jo ensi vuonna. Hyvää vauhtia selittää osaltaan varustamojen halu yhteistyöhön. Kansan luottamus laivaliikenteeseen on horjahtanut ja varustamot haluavat voittaa sen takaisin. Tutkimusten kannalta tärkeitä osia. Visiiriä tarkemmin tutkimalla voidaan ryhtyä selvittämään, miksi se irtosi. Lautakunta odottaa edelleen kustannusarviota, jota on pyydetty nostosta kiinnostuneelta yhtiöltä.
Kaikki Suomeen tuodut autolautta Estonian uhrit on tunnistettu. Viimeiset kaksi uhria tunnistettiin tänään. Toinen heistä on Viron ja toinen Ruotsin kansalainen.